Tervetuloa kestävä talo seminaariin. Tämä on järjestyksessään jo neljäs. Rakennuskulttuuriyhdistys-piirun järjestämä kestävä talo seminaari. Meidän aiheena on kulttuuriperintö ja identiteetti. Ja tämä on osa myös Pirkanmaan rakennuskulttuuriyhdistyksen 10-vuotisjuhlavuotta. Ja, ja tämä on osa tosiaan Tampereen arkkitehtuuri ja design viikkoa myöskin. Ja Pirkanmaan rakennuskulttuuriyhdistyksen lisäksi tätä on ollut järjestämässä Ekosafa, Rakennusperintösafa ja Tamsafa, jotka on Suomen arkkitehtiliiton ala- ja paikallisosastoja, sekä TAD ry. Ja mä olen Iida Kalakoski ja mä olen lupautunut juontamaan tämän tilaisuuden. Ja, ja korostan vielä hiukan tätä aihepiiriä, jonka perusteella nämä meidän tosi kiinnostavat kohteet on nostettu esiin. Eli me puhutaan siitä, miten kulttuuriperintö ja rakennusperintö rakentaa ihmisten identiteettiä ja kokemusta paikasta ja kuulumista paikkaan. Lähdetään heti liikkeelle. Meille on lupautunut apulaispormestari Matti Helimo tuomaan Tampereen kaupungin tervehdyksen tähän tilaisuuteen. Ole hyvä. Kiitos paljon. Ja Oikein hyvää Tamperepäivää kaikille. Se näkyy kivasti tuolla katukuvassa, kun tännekin saavuin, niin, niin tota on 243 vuotta on aika merkittävä virstanpylväs jo. Ja nyt mulla on tietysti ilo ja kunnia päästä kertomaan Tuomaan kaupungin terveydestä. Huomasin seminaariohjelmasta, että substanssiosaavat osaajat tulevat sitten myöhemmin, niin saa hieman vapautta sitten tähän. On ehkä lähden nyt tuosta omista lähtökohdistani enemmän ehkä sivispalveluiden apulaispormestari ja sitten tietysti se, että satun sattumalta asumaan tuolla Tahmelan suunnalla, missä sitten meillä on paljon tämmöisiä niin kulttuuriperintöä vaalivia kohteita, niin, niin niistä sitten muutama sananen ja, ja Tahmela on Tahmela, mutta ihan vieressä on sitten Pispala ja Pispalahan nyt on perinteisesti ollut tosi aktiivista kulttuurialuetta ja varmasti ei ole sattumaa se, että juuri sinne on tämmöistä omaehtoisen kulttuurin keskuksia on syntynyt. Meillä oli tänään teemana, täällä on kestokulttuuri, aineettomat arvot ja osallistaminen, ja varmaan tämä viimeksi mainittu tämä osallistaminen varmasti oikein erityisen hyvin siellä, siellä Pispalan suunnalla sitten toteutuu. Ja siellä on näitä kulttuurin keskuksia, otan nyt esiin vaikkapa neljä, Tahmelan huvilan, josta kerron hiukan enemmän myöhemmin, sitten Rajaportin saunan, Hirvitalo ja Kurpitsatalo, ja kerron sitten sen minkä takia nyt valitsi, valitsi juuri tämän, ja siellä on muun mm. se osallistavuuden ja kansalaistoiminnan, ja se lähtee sieltä, niin kuin kaupunkilaisesta itsestään, niin semmoisen toiminnan malliesimerkkejä, jotka sitten lähtee ehkä niiden lähialueen asukkaiden tarpeesta, mutta sitten skaalautuu hyvin laajasti, joka niin koskee koko, koko Tampereetta ja tulee niin kuin isompia asioita kuin vaan sitten kuitenkaan sitten se paikallistoiminta, mikä on tietysti tärkeää sekin ja sitten ehkä se kuvaa sitten sitä keskustelua siinä ympärillä. No alun Tampereen kaupunki on nämä kiinteistöt varmasti annettu, niin kun, kun ne on hyvin edullisin ehdoin annettu, varmaan ajateltu väliaikaisesti tai toistaiseksi toimijoiden käyttöön ja sitten ehkäpä tontit ja rakennukset myöhemmin olisi mennyt johonkin ihan muuhun käyttöön sitten, se on ollut tämmöistä niin lyhytaikaisempaa, mutta kun tämä on ollut niin merkittävää tämä osallistava toiminta, niin se on tavallaan luonut niistä paljon merkittävämpiä kokonaisuuksia. Ja tällä hetkellähän meillä siivistys- ja kulttuurilautakunnassa ja meidän kulttuuripuolella niin tämä välitilamallihan on meillä niin kuin muutenkin, että pyritään löytämään kulttuuritiloja sellaisista kohteista, mitkä ei alun perin välttämättä kulttuuritiloja niin kuin ollenkaan. Yhtenä esimerkkinä vaikkapa tuo Rollikkahalli, joka oli niin kuin noin lähellä, ettei me nyt saatu sinne nyt tällaista välitilaa niin kulttuuritoimijoiden niin työpajatoimintaa, näyttelytoimintaa sitten valitettavasti kenenkään syy ollut, niin sieltä juuri päivää ennen kuin operaattori piti julkistaa, joka lähtee operoimaan sitä, sitä, toimintaa, niin sitten sisäilmaongelmat sen valitettavasti sitten esti, että saatiin 80-sivuinen raportti, joka totesi, että se ei onnistu ilman tosi mittavaa remonttia. meillä on paljon muitakin operaatio Pirkanmaan sivuilla, eli kun haettiin kulttuuripääkaupungiksi, Euroopan kulttuuripääkaupungiksi ja Oulu sitten valitettavasti kiilasi juuri, juuri meidän ohitse, niin me lähdettiin kuitenkin toteuttaa näitä, poikkitaiteellisia tota, kulttuuri ö, niin kun, tapahtumia ja erilaisia yhteistyömalleja. Operaatio Pirkanmaan kautta, niin Operaatio Pirkanmaa, se on kaikki Pirkanmaan kunnat ja Tampere on siinä suurimpana mukana, niin sitä kautta sitten pyritään myöskin näitä välitila-asioita niin viemään eteenpäin. No palatakseni jälleen nyt tänne Pispalaan, niin siellä nyt tämä, tämmöinen omaehtoinen ja osallistava toiminta on sitten tuonut sen lisäarvon, että se on oikeastaan tuonut niin merkittävän jäljen tamperlaiseen kulttuurielämään, että sitten kun olikin se aika, että niistä kiinteistöistä ehkä olisi pitänyt sitten luopua alkuperäisen mukaan, niin kansalaismielipidekin on jo, jo laajemmin oli kääntynyt siihen, että näin ei, ei tota, sitten onneksi ole tapahtunut. Ja Tahmella huvila on nyt yksi esimerkki, minkä nostin tuosta, eli 1800-luvun lopun kaunis huvilarakennus siellä Pyhäjärven rannalla, ja se on nyt Pirkanmaan rakennuskulttuuriyhdistyksen hallinnoima osallistava kulttuurikeskus, ja hyvin monipuolista toimintaa. Siellä on rakennettuun kulttuuriympäristöön liittyviä palveluita, ja nyt sitten muitakin kulttuuripalveluita, niin tottakai tamperlaisille, mutta nyt tietysti pystytään laajentamaan myöskin sitten ulkopaikkakuntalaisille sitä. Hyvin matalan kynnyksen kulttuuripalvelua, juuri sellaista, mitä meidän kaupungin kulttuuristrategiassakin pyritään nostamaan, että meillä on siellä neljä yläkokonaisuutta kaupungista tekemässä, niin tekevät yhteiset on niin kuin nostettu yhdeksi niistä neljästä ja siellä on vahvasti tämä halutaan olla luovien ihmisten koti ja, ja tämä kulttuuri, kulttuuripainotus. No siellä Huvilan tiloissa on tietysti vaihtuvia näyttelyitä ja, ja, sitten sinne voi hakea ihan avoimen haun kautta, että jos on vaikka itsellä joku, joku kulttuuritapahtuma, jonka haluaisi sinne sitten tota, mennä pitämään, niin se on mahdollista kaikille, Tamperelaisille. Ja tietysti sitten kun tässä päivässä elämme, niin tietysti nämä yhdenvertaisuusasiat ja, ja tämmöinen, niin kuin, että kaikki se on, ollaan lapsiystävällisiä ja, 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 päihteetöntä toimintaa, joka sitten mahdollistaa kaikkien osallistuminen on tosi, tosi tärkeää. On kirjallisuusvierailuja ja, ja julkistetaan kirjoja ja, ja on konsertteja. Ja tähän vielä sitten liittyy nyt se, että Tampereen kaupungin konserttisarjat, niitä nyt päästään sitten siellä myöskin sitten esittelemään. Ja sivukirjasto on Pispalan kirjastolla siellä ja tietysti tämä kansainvälisyysteema, mikä myöskin sitten hyvin linkittyy tähän Tampereen kaupungin kulttuuristrategiaan, niin on, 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 on niin pop-up-tapahtumia ja viikko sitten siellä oli tämä Pispalan saunafesti ja se on niin osa sitäkin, kuten Rajaportin saunakin, tätä, tätä Tampere sauna, sauna pääkaupunkia ja sitten tietysti kahvilan toiminta siellä tukee niin yhdistyksen, toimintaa, niin että, että Pirkanmaan rakennuskulttuuriyhdistys voi sitten toimia. Ja rakennuskulttuuriyhdistyksen tarkoituksena on nimenomaan vaalia rakennuskulttuuria ja rakennusperinnön hoitoa ja olemassa olevaa rakennuskantaa Pirkanmaalla ja edistää niiden laadukasta ja arvot huomioon ottavaa kunnossapitoa ja korjaamista. Ja nyt oikeastaan laajemminkin Pispalan kulttuuritiloista ja niistä rakennuksista, niin se on ollut hyvin värikästäkin se keskustelu välillä, ja aina ei ole todellakaan ollut helppoja kysymyksiä, että on käyty hyvinkin puolesta ja vastaan argumentointia vaikkapa lehtien palstoilla tai muuten julkisuudessa. No viime talvena käytiin nyt pitkät ja antoisat vuokraneuvottelut sitten, ja maaliskuussa meillä oli sivistys- ja kulttuurilautakunnassa sitten esitys valmiina, ja oli mahdollista tehdä päätös siitä, että nämä neljä mainittua yhdistystä, niin pystyttiin ottamaan sitten tänne kulttuuri- ja, tila ja taideyhteisöjen tilaavustusten piiriin. No, se ei niin kuin muuttunut se taloudellinen yhtälö sinällään, että siihen ei, ei niin kuin suoranaisesti laitettu lisärahaa tällä päätöksellä, mutta päätös oli mun mielestä niin kuin kuitenkin erittäin merkittävä, että nyt Tahmela huvila Rajaportin sauna, Hirvitalo ja Kurpitsatalo on kaupungin tunnustamia kulttuuritiloja ihan siinä, missä vaikkapa joku teatteri, joka toimii kaupungin omistamassa kiinteistössä. Ja samalla kaupunki tuli niin kuin sitoutuneeksi pidemmällä tähtäimellä myöskin kiinteistöjen kehittämiseen ja siihen kunnossapitoon. Ja nyt sitten tietysti tämä oli yksi syy, tämä linkitys tähän, että vaikkapa sitten, että tämä puistokonserttien sarja, joka Tampereen kaupunki järjestää, oli mahdollista sitten myöskin viedä, viedä sitten sinne aivan upeisiin, upeisiin maisemiin. Yleisellä tasolla sitten työ nyt kulttuuri, tilojen kanssa Tampereella jatkuu. Ja tämä välitilamalli on, on, nyt se, mitä, mitä pyritään. Se välitila tulee oikeastaan nyt siitäkin, että meillä on nyt tämä rollikkahalli, mistä mä jo kerroin, mikä valitettavasti nyt ei tällä tietoa onnistunut. Perusparannusta on suunniteltu tuonne vuosille 26-27. Ja siellä tietysti on muutakin toimintaa, Tamperein infrahan toimii siellä. Mutta sitten onkin Niemen tilanne on myöskin haasteellinen, niin sen rakennuksen kunnon kanssa meillä ei ole ollut mahdollisuutta ottaa enää uusia vuokralaisia. Ja sitten se alueen kehittäminen menee niin kuin osana Särkänniemen kehittämistä. Valtuusto on tehnyt ponne, jossa se on todennut, että nämä pitää turvata, nämä kulttuuritilat ja nämä. Ja mahdollisesti etsiä jostain muualta. Ja tähän meillä on tullut sitten Nekalan koulu, joka on, on niin kuin rakennushistoriallisesti merkittävä kokonaisuus. Ja siinähän tehtiin mittava perusparannus noin kymmenen vuotta sitten, oli hiharavistus. Ja sitten valitettavasti kävi niin, että. Se saatiin tosi upeeseen kuntoon, mutta sitten sisäilmaongelmat palasivat sinne, eli se koko mittava remontti meni nyt enemmän tai vähemmän mönkää. Ja sitten kun palattiin nyt sitten, että mitä sille voitaisiin tehdä sille, sille rakennukselle, että itsekin siellä vierailin keväällä, ja, ja meillä on huutava tarve kulttuuritiloille, ja siellä on aivan upeat ne, ne ensimmäisen kerroksen nämä kivilattiat ja sitten siellä on tiettyjä semmoisia rakennushistoriallisia arvoja, jotka pitäisi pystyä säilyttämään siinä samalla ja sitten samalla pystyy luomaan sitten semmoista muunneltavaa kulttuuritilaa meidän kulttuuritoimijoille ja siellä on on tehty, mutta nyt kustannusarvio nousi yli 10 miljoonaa vieläkin ja nyt täytyy yrittää, että miten voitaisiin hyödyntää niitä jo olemassa olevia sitä rakenteita, mitä siinä nyt on tehty edellisessä remontissa, ja tästä on oikeastaan on sitten kyse, kyse siinä Nekalan kohdalla. Ja uskon, että se menee nyt eteenpäin, että lautakunta meillä jätti yksimielisesti nyt toivomusponne, että asiaa nyt kiirehditään ja, ja sitten saata sieltä, sieltä kulttuuritoimijoille lisää tiloja. No sitten tietysti Pispalla Harjun maisemissa, kuten nyt tämän, päivän teemaan sopii erityisesti, niin jo mainittu rakennuskulttuurikeskus Piiru. Ja se on tietysti se koko ympäristö, kun sinne menee käymään, niin tietysti suuren muutoksen kokenut tässä viimeisen kymmenen vuoden aikana, ja se on korjausrakentamisen oppimisympäristö ja vierailukohde hyvin uniikki. Ja sitten korjausrakentamisen keinoin nimenomaan taloa on, on kunnostettu, ja, ja, sitten se vielä linkittyy tähän Tampereen kaupungin tukin uitonkin historiaan, että monella tavalla historiallinen paikka, ja sitten siinä tämän päivän teemoja mukaille, niin Uittoyhdistyksen talon restauroinnin pääperiaatteena on ollut tämä säilyttävä Korjaaminen, ja huomioitu myöskin sitten materiaalien valinnassa, että voidaan korjata myöskin sitten yhä uudelleen ja uudelleen ja työtavat on valittu tämän mukaan ja, ja mahdollisimman vähillä muutostöillä on pyritty pääseen sitten eteenpäin ja tämä rakennushistoriallinen kerroksellisuus on jäänyt sinne sitten näiden kurkistusikkunoiden kautta näkyviin. Ja Vuonna vuoden 2012, silloin 10 vuotta takaperin, tässä oli tämmöinen EAKR-projekti, joka käynnisti tämän, tämän korjaamisen. Ja sitten monella tavalla on, on sitten sitä, sitä korjattu, niin paitsi nämä kantavat rakenteet, mutta sitten tätä pihamaata ja, ja muuta. Ja kesällä, kun sitä on kävellyt ohi, niin on nähnyt, kuinka tätä on vaikka ikkunoita on siellä kunnostettu ja tehty niin tätä tämmöistä, että se voisi muuten olla katoavaa kansanperinnettä, ellei meillä olisi tällaisia tämmöisiä oppimisympäristöjä, missä, missä tätä voidaan. Tuota, näitä taitoja pitää yllä ja kehittää. No tässä sitten oli tietysti rahoittajana tässä Ramantyisen Euroopan aluekehitysrahasto ja Pirkanmaan ely ja kuntarahoitusosuudesta sitten vastasi Tampereen kaupunki. Ja tietysti tämä on yksi osa sitä, että Tampereen kaupunki haluaa olla kulttuurikaupunki. Nähdään vahvasti se, että, että kulttuuri on yksi niistä tärkeistä asioista, jotka luo vetovoimaa Tampereelle. Meille muuttaa se 3000 asukasta vuodessa tänne kaupunkiin kasvaa ja kehittyy paljon erilaista rakentamista ja sitten nimenomaan se on vähän kilpailuakin kaupunkien välillä, niin kyllähän tämä kulttuuripuoli on se, mikä sitten on, saa ihmiset pysymään täällä Tampereella. Että meillä on niin monenlaista kulttuuria, mitä voi olla, että pulahdus Näsijärveen taikka skeittaaminen, tuolla meidän on hienoja esimerkkejä siitäkin, millaista kulttuuria sitä kautta voidaan niin yhdistää liikuntaa. Että niin, niin, niin paljon tätä halutaan Tampereella sitten vaalia. Ja 15 kertaa ollaan nyt tuota Tampereen arkkitehturia design viikolla. Eilen itse asiassa oli ilo ja kunnia pääsin avaamaan tuolla tuota, tuota, aukion toisella puolella nyt sitten TAD-viikot 15 kertaa. Ja minusta pidin todella hieno nyt tämä teema, mikä, mikä on tämä elämänkaari, mikä on nyt viikkojen, viikkojen teemat. Näen se, että se elämänkaari on tietysti paitsi se silloin, kun nyt meistä kukin täällä Täällä on tätä elämää taittamassa, mutta se kaari ulottuu sitten paljon pidemmälle sen niin seuraavillekin elämille. Tätä kautta tullaan tähän kestävään kehitykseen ja siihen, että, että sitten jatkossakin niin tota, ollaan elinkelpoisilla olosuhteilla. Ja mä haluan lopuksi tähän vielä Tampereen kaupungin puolesta nyt kiittää kaikkia, jotka on osallistuu TAD-viikkoon jollain lailla. Totta kai taiteilijoita ja tapahtuman järjestäjiä, totta kai yleisöä, yleisöä varten tehdään tätä tietysti, tehdään. mutta erityisesti kaikkia vapaaehtoisia. Tiedän, että on paljon niitä vapaaehtoisia ihmisiä, jotka mahdollistavat tämän TAD-viikon. Ja ilman meidän upeat kulttuuri tapahtua, mitä meillä on, niin ei monikaan olisi sitten ilman vapaaehtoisten panosta mahdollista tehdä. Näihin sanoihin, niin kiitoksia kovasti omasta puolestani. Hyvää Tamperepäivä jatkoa. Tässä jatkuu monin riennoin se itsellänikin vielä oikein antoisaa seminaaria kaikille. Kiitos.